Tervehdys rakkaat Kanevani seuraajat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä ja tervehdys myös niille, jotka podcastin muodossa näitä jutustelutuokioita seuraavat. Podcastit, jotka voi myös nykyään kuunnella Spotifyn kautta, jos et ole siitä tietoinen. Aloitetaan, joo sanotaan näin vielä, että tämä alku kerrataan ensi viikonloppuna Game Expo. Järjestetään 2.-4. marraskuuta messukeskuksessa. Aion mennä paikalle lauantaina, joskus 3 aikoihin varmaan siellä käyn hengaamassa, katsomassa mikä siellä on meininki, mitä siellä on tarjottavaa. Onko kenties hyviä messutarjouksia tai mitä lukuisat pelimyymälät tarjoavat siellä viime vuonna. Mä nappasin sieltä yhden Complete in Box Game Boy-pelin kympillä, joten jos samanlaisen löydän tekisin nytten, niin olisin tyytyväinen. Jos en, ei se haittaa, koska siitä jää aina jotain kertomista siitäkin keikasta. Mitäs kuuluu nyt sitten viime viikon jälkeen? No viime viikolla piti oikein tarkistaakin tuosta videolta, että mitä mä juttelin teille viime viikolla, että mikä oli meininki. Ja siinä oli juttelua tuosta 40-synttäreiden meiningeistä ja siitä, mitä olin toivonut 40-synttäreiksi ainoastaan. Ja mainitsin, että pitää sitten se itse se televisio hommata, mutta en tiennyt, koska se tulee hommattua. No se tuli hommattua hyvin nopeasti se videon kuvaamisen jälkeen. Mun oma kiireinen mieli oli sille, että niin ei jaksa odottaa Black Friday-tarjouksia eikä mitään muuta. Jos mä kerran haluan sen telkkarin tässä vaiheessa nyt noin kovasti, niin pistetään sitten tilaukseen. Ja niin mä tein, ja hyvin äkkiä posti sen jo seuraavana päivänä toi kyseisen ihanuuden tänne kotiini. Ja nyt olen uuden television käyttäjä. Heijastuksia tulee muuten tosi paljon, tosi kirkkaan näköjään valot näin talvisena maanantai-iltana, mutta ei se haittaa, varmaankin moni tätä vaan taustalla kuuntelee. Uusi telkkari on tosiaan se LG:n C8-mallinen OLED, vai mikä, onko se nollaled? Televisio 55 tuuman koossa. Ensi hetket sen kanssa oli mukavat, tuntui, että oli helppo ottaa pahvipaketista pois televisio ja nostaa tuohon TV-tasolle. Mutta totta kai se, mikä niin kuin eniten siinä jännitti ja minkä takia se, niin kuin halusin sen varmaan hankkia, oli se, että se oli 4K-telkkari ja siinä oli se HDR-meininki. Ja nämähän ovat avainasioita, kun puhutaan pelaamisesta vuonna 2018. Mutta se, mikä on ollut myös niin kuin miellyttävä yllätys, että niin kyseisessä televisiossa kaikki muukin näyttää nyt hieman paremmalta kuin aiemmassa halvemman hintaluokan Samsung TV:ssä. Eli selkeästikin paremmin toistaa kaikki värit ja näyttää hiukan paremmaltakin. Totta kai kaikki saatanan motion flow tai true motion, vai millä nimellä että kutsutaankin ominaisuudet otetaan pois, että näyttää normaalilta meininki, mutta eihän niitä, siis pitkään oli silleen, että katsoin, että no pidetään nyt tuo true motion päällä, että ehkä lapset tykkää siitä, mutta mä rupesin vituttaa se niin paljon, että kaikki tutut elokuvatkin näytti saippua oopperalta, niin nappasin sitten pois, eikä kukaan ole valittanut yhtään mitään. Mutta tosiaan se isoin juttu oli, että niin näkeekö tämmöinen minun kaltaiseni korpikuusen kannon alla majaileva hunsvotti mitään HDRn kanssa eriä. Ja ensi hetket sen kanssa oli pelattavia. Se oli torstai, kun mä olin vielä kotona lasten tai toisen lapsen kanssa, kun oli ollut kipeänä. Ja sitten rupesin kikkailemaan sen television kanssa. Ja kun tuli se hetki sitten, että mä pystyn vähän säätelemään noita asetuksia, niin iskin sitten Xbox One X:n päälle ja Forza Horizon 4 siihen, koska tiesi, että se on Xbox One X Enhanced, siinä on 4K ja HDR. Ja rupeen sitten katsomaan noita Xboxin asetuksia ja totta kai sanoin sitten, että niin laitteesi ei tue tätä, et voi toistaa HDR10-formaattia ollenkaan. Ja mä olisin, että niin voi jumalauta, onko mä idioottini mennyt ostamaan televisio, joka ei tue sitä, mitä mä luulin. Ja ostinko mä sittenkin joku paskemaan televisio, että mä en pysty ottamaan tätä HDR-juttua irti tästä. Ja hetken aikaa potkin siinä itseäni, mutta onneksi Google on kaveri ja kertoi, että jokainen HDR-ominaisuus pitää käydä erikseen aktivoimassa jokaiseen HDMI-paikkaan. Ja sitten kun sen kävi aktivoimassa, niin Johan näytti sitten yhteen sopivuutta jokainen kohta Xbox Onein asetuksissa. Ja ilo oli huomata, että niin ilmeisesti tämä raha, mitä mä tähän televisioon laitoin, oli sen arvoista, koska jopa minä huomasin heti sen
hienon, mä en sano huikaan, mä sanon hienon eron, minkä HDR toi jo Forza Horizon 4:een. Kyllähän se väriloisto saman tien iski silmään ihan eri tavalla kuin aiemmin. Ja mä olin sillä, että niin, okei, siistii, mä tajuun ja mä näen, että tästä on jotain hyötyä. Ja se oli ihan hieno hetki. Tosiaan, että niin, en aiemmin ollut niin kultasilmä, eikä varmaan vaadies, että on kultasilmä, että näkee HDR-eron, mutta mä olin tosi yllättynyt siitä, että koska mä olin jo valmistautunut siihen, että niin, tämä on taas yksi tekninen asia, joka ei mulle merkkaa yhtään mitään, mutta näköjään se merkkaisi jotain. Merkkaisi jopa niin paljon, että pitkästä aikaa kytkin virran PlayStation 4:eenkin tossa, että olisin silläkin katsonut jonkinnäköistä meininkiä, mutta katsoin sitten vaan menuvalikoita ja katsoin, että joo, okei, no onhan täälläkin selkeästi syvemmät värit jo näissä menuissa, mutta emme sitä mitään pelattavaa sitten löytynytkään. Ja, mutta niin joo, mä oon ollut tosi tyytyväinen uuteen televisiooni. Tuntuu toimivan todella hyvin, mukavat valikot, kaikki applikaatiot toimii loistavasti, joka tarkoittaa sitä, että en tarvitse enää erillistä Chromecastiäkään, ja LG C8-mallin televisio on ollut passeli. Se 55 tuumaa, se ei ollut niin iso kuin mä oletin, ja mutta onhan se iso, kun katsoo verrattuna edelliseen, että edellinen telkkari oli 102 senttiä leveä, tämä on 139 senttiä leveä, tuo kyllähän siihen tuli liiki 40 senttiä lisää leveyttä, että onhan siihen tullut lisää kokoa, mutta kyllä se 65 olisi ollut liioittelua, mutta ehkä sitten parin vuoden päästä, kun pitää näitä asioita miettiä uudestaan, niin voi ehdottaa sille vienosti ja kainosti, että, niin, että onhan niitä isompikin televisiosta kuin 55, mutta katsotaan sitten sen ajan myötä että, ja kanssa, että mitä tehdään tulevaisuuden hankintojen kanssa, mutta suositukseni annan tälle kyseiselle laitteelle. Se on ollut enemmän kuin paikallaan tässä taloudessa. Katsoja kysymyksiin päästään seuraavaksi. Niitä on pari kappaletta. Toinen on Jeffrey Akemairta ja toinen on Jake Toni Killetta. Ensimmäisenä Jeffrey kysyy, onko missään pelissä ollut sellaista musiikkia, joka on saanut kanssaolijoiden tanssialan vipattamaan tai jotain vastaavaa toimintaa tekemään? Ai, kanssaolio, okei, niin mä mietin tämän kysymyksen ihan väärin. Eli jos on pelannut jotain peliä, niin kanssa oli, eli jotkut muut, jotka on ollut huoneessa siis tanssialan vipattamaan. No niin, no sitten mä ymmärsin väärin, mutta sanotaan näin kuitenkin, että niin, koska mä en pelaa muiden läsnä ollessa, niin ei ole näin käynyt, mutta mä aiemminkin olen joskus näillä videoilla aikaa sitten keskustellut siitä, että mikä olisi hyviä pelisoundtrackkeja kuunneltavaksi, kun lukee kirjaa metrossa. Ja mä löysin nyt tämän Fury-nimisen pelin soundtrackin, ja tämä Furyn koko soundtrack on tällaista synthwave kuulemma nimistä konemusiikkia ja se on toiminut tosi hyvin itselläni, ei vain niin kuin kuunnelta, siis vaan taustamusiikkina kirjaa lukeessa, vaan myös muuten kuunneltuna. Ja mikä parasta, se on tutustuttanut mut uuteen musiikkigenereen, josta mä en tiennyt, että sellainen olisi olemassa. Että just niin esim. Tämä artisti Carpenter Brut on ollut aika miellyttävä uusi tuttavuus. Niissä soundeissa on jotain hienoa kasarimaista ja jotain niin, kuin niin vanhaa ja kliseistä, mutta myös tosiaan niin kuin uuden kuulosta meininkiä. Joten tämä Furyn soundtrack on ollut ainakin mulle sellainen, että se on pistänyt mulle tanssi alkaa liikkeelle, vaikka en ole kyseistä peliä koskaan pelannutkaan, enkä varmaan tule pelaamaankaan, koska se on sellainen boss rush peli, josta mä en tykkää ollenkaan. Mutta Furyn soundtrackia kannattaa testata, se on ihan Spotifysta löytyy ja varmaan löytyy YouTubestakin. Ja Jaketani kysyy kysymysvideolle, mikä biisi olisi elämäsi soundtrack? Ja tämähän on vaikea kysymys, klassinen kysymys, mutta ja miten lähteä sitten määrittelemään biisiä, joka antaisi rytmin koko elämälle. Mutta lyhyesti, mulla tuli aika helposti kuitenkin vastaus mieleen, ja perustelut voi olla ontuvia, jos ollenkaan sellaisia on, mutta mä varmaankin valitsisin elämäni soundtrackiksi Beatlesin Strawberry Fields Forever-kappaleen. Miksi? Siinä on tarpeeksi vähän kaikkea, joka rytmittää elämää. Se on tarpeeksi hempeä, mutta siinä on myös omaa kakofonisuutta loppua päin. Sen sanat on viekkaat ja vaikeasti tulkittavat, mutta samalla hyvinkin kauniit ja ajatuksia herättävät. Mä tykkään siitä, miten Ringo oikeasti soittaa rumpuja sillä kappaleella. Se ei ole tavallista, siinä on hienoja fillejä jokaisessa kohtaa. Ja se tosiaan tämmöisen psykedeellinen tunnelma, joka ei ole kuitenkaan liian ylitse työntävä siinä kappaleessa, niin se aina on
siis varmaan Strawberry Fields on varmaan mun Beatles-lemppari biisi, jos kysytään, mikä on paras kappale kyseistä bändiltä. Se on niin kuin, sitä voi tykätä moni, ja tota, se on vähän niin kuin minä. Musta voi tykätä moni, mutta musta löytyy myös puolia, jotka ei miellytä kaikkia. Mutta Strawberry Fields Forever-kappaleessa ne kaikki osa-alueet osuvat hyvin yhteen, ja sen tahdista olisi hyvä elää jatkuvasti. Mennään pelikuulumisiin. Forza Horizon 4 oli vielä pelikonsolissa, ja on se siellä vieläkin, koska mulla Game Pass on vielä pari päivää jäljellä. Mutta se päristely ja ajelu rupesi sitten tuossa yhtäkkiä, oikeasti torstaina, päivää ennen Red Dead Redemption 2 ilmestymistä, kun mä rupesin illalla sitten pelaamaan sitä tuttuun tyyliin, mulla tuli sellainen fiilis, että niin, nyt tämä peli on koettu. Että mulla ei enää innostanut sittenkään lähteä enää sinne radalle jahtaamaan niitä influence boardeja tai tekemään kisoja. Tuli vaan sellainen fiilis, että niin mä oon nähnyt tämän pelin nyt ja mä oon ainut täällä tarpeeksi. Kyseinen peli kuitenkin on loistava peli ja pelkkää hyvää sanottavaa oikeastaan siitä on mulla. Mutta kuinka pitkään sitten tuollaista rallittelua jaksaa ajaa, niin onhan se auttamattomasti siinä tulee raja jossain vastaan. Et oikeasti loppupeleissä panostaa 17-18 tuntia, ja sitten mä oon sillä, että niin tämä on ihan, tämä on sitten suoritettu tämä peli mun kohdalta, vaikka ei lopputekstejä ole nähtykään. Forza Horizon 3:ssahan oli, lopputekstit tuli aika nopeastikin siihen ruudulle, eli siinä oli toi, kun oli ne kaikki showcase-eventit ajanut, niin siinä katsoi, että se kampanja oli läpi, mutta että, niin tässä ei ollut vastaavalaista, että kaikki showcase-jutut on vedetty aika varhaisessa vaiheessa jo suoritettu, mutta ei ole lopputekstejä ollutkaan, ja tämähän on tosiaan niin kuin aika elävä peli koko ajan, että siellä on jatkuvasti uusia haasteita päivittäin, ja kaikenlaisia vuodenajat vaihtuu, ja sen mukana tulee uusia juttuja. Mutta siis sen verran mä kuitenkin Forza Horizon 4 dikkaan, että mä oikeasti on sellainen fiilis, että niin mä tykkään sitä niin paljon, että pitäisikö mun ostaa sitten ihan oikeasti fyysisenä mun hyllyynkin. Koska musta tuntuu, että se peli on ansainnut mun rakkauden niin paljon, että mä ehkä pitäisi kuulla, niin kun, ehkä sijoittaa siihen oikeaa rahaakin, eikä vaan Game Passin kautta sitä pelata. Katsotaan, että jos sen hinta jossain vaiheessa tulee sellaiselle hyvälle tasolle, niin koppaan sen tonne, koska mulla ei edellistä Forza Horizon 3 ole fyysisenä hyllyssä, vaan mulla digitaalisena. Joten pitäisikö sitten yksi Forza olla siellä aina fyysisenäkin hyllyssä. No mutta sitten mennään siihen, mitä varmaan kaikki odottaa, tai ainakin pari teistä odottaa, mistä puhutaan, niin puhutaan hetken aikaa Red Dead Redemption 2, joka suuren rummutuksen saattelemana ilmestyi viime perjantaina nälkäisen pelaajakunnan kätösiin. Aiemminkin sanon näillä videoilla, mä en ollut niin siinä hypessä mukana, että joku se toinen gameplay, kakkostraileri, mikä tuli, niin se oli sellainen, joka sai vähän odotusta aikaan, mutta ei se kuitenkaan ole sellainen, että niin en olisi malttanut housuissani pysyä, mutta totta kai se peli tuli hankittua, koska mä olin sen ennakkovarannut GameStopin tarjouksen kautta aikoina, että mä olin saanut sen omakseni 19.99 hinnalla, kun olin vienyt jonkun listan peleistä sinne vaihtoon. Ja se oli kepeästi perjantai-aamuna käydä hakemassa kyseinen peli. Päivä aiemmin oli sitten review embargo poistunut ja pelin huikeat arvioskoret lävähti kaiken kansan kasvoille niin, että Open Critic sekä Metacritic oikein kyykkäs, kun jengi halusi mennä katsomaan, että niin että paljonko tämä peli on saanut pisteitä. Open Criticissä parhaillaan peli on saanut 97 pistettä 100, eli se aika todella, todella hyvä peli on kyseessä, jos arvioihin on tuijottaminen. No, nämä arviot ei sinänsä kuitenkaan lisännyt mun nälkää peliä kohtaan, eli hyvä arvio tai hyvä piste keskiarvo pelille ei välttämättä tarkoita, että se rupeaa automaattisesti kiinnostamaan. Ja tosiaan niin kuin perjantaina, kun kävin hakemassa pelin, en mä silloinkaan ollut vielä kauhean innostunut sitä pelistä, mutta kun mä töissä sitten avasin sen kotelon ja siellä oli se fyysinen kartta mukana. Kiitos Rockstarille siitä, että edelleen jotain fyysistä kivaa laitetaan kansien väliin, eikä laita kaikkia vaan nettiin, vaikka se Companion-appikin kyllä sitä karttaa näyttää. Niin mä katsoin sitä karttaa ja sitten tuli sellainen fiilis, että niin joo, että onpas iso kartta. Tänne olisi varmaan kiva mennä seikkailemaan. Ja siinä tuli sitten se fiilis ihan kerran, että niin tätä peliä mä haluan päästä pelaamaan tänä iltana. Että katsokaa, miten iso maailma mulla tässä odottaa. Ja että niin siellä tapahtuu varmaan hauskoja asioita. No,
hyvissä ajoin, kun tulin töistä kotiin, laitoin saman tien pelilevyn asentumaan, koska siinä meni ainakin pari tuntia, tai niin sanottiin, että menee kun pelin asentaa, ja kyllähän siinä sen verran varmaan meni, mutta kun ilta oli tullut ja lapset olivat nukkumassa ja oli kaikki valmista, niin peli oli asennettuna ja rupesin sitten pelaamaan peliä. Korkkasin mainion IPAn, jonka olin alkossa käynyt hakemassa, ja oli oikein hyvä annoin sille Pint Pleasessä 4.5/5 arvosanaksi, ja sain pelata rauhassa peliä noin puoli tuntia, kunnes sitten nuorempi tyttäreni, joka oli ollut kovin nuhainen, päätti, että hänen nenänsä on liian nuhainen ja että hän ei halua nukkua. Joten oikeastaan se koko ensimmäinen peli-ilta meni siinä, ja se päättyi siihen, että niin olin seuraavan tunnin ajan lastenhuoneessa pimeässä, istuin pienellä jakkaralla pienemmän tyttären sängyn vieressä, ja siemailin pimeässä herkullista 4.5/5 arvosana IPAani, pläräsin puhelinta sitten. Se oli paska-ilta suoraan sanottuna, ja mua vitutti aika helvetisti, että niin se oli just, että mä olin iloinen siitä, että mä olin innoissani jostain pelistä, että pääsin sitä pelaamaan kunnolla. Ja sitten totta kai käy näin. Lapset on ihania. Mä rakastan mun lapsia yli kaiken. Mutta just siinä iltana mä olin sillä, että niin miten vitussa voi käydä näin paska jäkä. Että tää yksi ilta vuodessa, kun mä oon vähän tälleen niin kun haluan jotain kunnosta keskittyä pelaamaan, niin just niin tällainen hetki tulee just silloin. No, aamulla oli kaikki unohtunut jo ja kaikki oli hyvin. Ja lauantai-iltana pääsin sitten pelaamaan kyseistä peliä. Toinen ilta tosiaan käytettiin sitten sen tutoriaalin kautta prologin pelaamiseen. Ja se oli aika hidastempoista menoa. Nettiin totta kai pullolla on ollut kritiikkiäkin siitä, että peli on tosi hidastempoinen. Ja se ei tietenkään ole mun mielestä huono asia. Mutta että niin, kyllä niin kuin mulla tämmöinen kuitenkin, kun se lupaus isosta maailmasta on annettu, niin se sitten, kun se itse prologi on semmoinen, että se pakottaa sut käyttämään vain pientä aluetta ja on niin sidottu tekemään just vaan sitä, mitä peli haluaa, niin se tuntuu aika ankealta ja sitten oli hyvin vaikea mun mielestä saada mitään nautintoa siitä tutoriaalikohdista läpi, koska sielu halusi sinne avoimelle preerialle. No, se saatiin kuitenkin suoritettua siinä tokana iltana ja kolmantena iltana sitten maailma oli jo avoinna ja päästiin avoimeen seikkailuun. Eli se oli eilen sunnuntai-iltana. Tänä iltana en pääsekään pelaamaan, koska pitää taas tätä videota tehdä. Kun maailma aukesi sitten ja basecamp oli perustettu, niin siinä sitä sitten oltiin ja nyt oli avoinna kaikki paikat ja lähdettiin sitten ratsastamaan. Ja mua ei kiinnostanut yhtään koko peli siinä vaiheessa. Mulla oli eilen surullinen hetki. Mä olin silleen, mä rupesin pelaa sitä peliä. Mä olin, että no ei mua kyllä yhtään, niin kuin, ei vittu, ei pätkääkään kiinnosta olla tässä paikassa. Ratsasin sinne ekaan kaupunkiin ja menin sinne. Mä olin, että mua ei kiinnosta selvittää yhtään, mitä täällä pitää tehdä. Ei ollenkaan. Joten mä laitoin pelin pois ja rupesin katsoa elokuvaa. Lopettaakseni elokuvan katsomisen parikymmentä minuuttia myöhemmin, että niin ei, kyllä mun varmaan pitäisi pelata Red Dead Redemptionia, koska se nyt on kuitenkin aika kova sana, että pitää vähän niin kuin työkaverin kanssa olla jotain juteltavaa. Ja sitten mä menin ekassa ja kaupungissa, kävin ottamassa kylvyn, juttelin vammautuneen sotilaan kanssa, otin pari tehtävää vastaan, opittelin tappelemaan ja muutakin sellaista pientä hupia siinä, tutustuin ohjaukseen ja sellaista. Ja silti mä olin kolmen ekan illan perusteella mä oon vähän pettynyt kyseiseen peliin. Mutta ennen kuin te hyppäätte mun kaula-aukkoon kiinni, niin mä sanon näin, että niitä ei ole mitenkään tavanomasta mun kohdalla. Että niin kuin suuri peli, jota jengi niin odottaa, että se olisi ollut pettymys. Siis vasta kuitenkin puhutaan niin kuin, että vuosi sitten Super Mario Odyssey, kun ilmestyi peli, jota mä rakastan tällä hetkellä yli kaiken. Kaikkein näköjen paras Super Mario-peli kenties. Niin ei se mullekaan ekan illan jälkeen ollut silleen merkittävä tekele. Mulla oli sellainen pieni pettymys päällä ekan illan jälkeen. Mutta sitten se keskusteleminen kyseistä pelistä ja seuraava ilta oli taas seuraava paljon parempi. Ja sitten se peli avautui mulle. Joten mä en ole aikaan huolissani siitä, että mä tällä hetkellä en ole Red Dead Redemption 2 -fani, koska mä tiedän, että se varmaan tulee. Mutta järkeltiin tänään, juteltiin pitkän työkaverin kanssa kyseisestä pelistä, ja mietittiin, että niin, hän kertoi asioita, minkä takia hänen mielestään se on aivan mahtava, ja ymmärtää, että varmaankin se on vähän vaikea mun kaltaisen perheenisän päästä sen sisään, koska se
peli menee aika hitaasti eteenpäin. Ja se kestää, että siitä saa paljon irti. Ja siellä on paljon tekemistä. Joten siellä tosiaan niin kuin on vaikeaa löytää tekemistä. Ei siis ei ole vaikea löytää tekemistä, mutta on vaikea pysyä sillä niin kuin kartalla, että mitä haluaa tehdä ja miten sitä haluaa tehdä, koska se välillä on yltäkylläisyydessä. Se on yltäkylläinen ja tarjonnassaan se peli. Ja siellä voi olla hengästyttävä määrä kaikkea. Että eikä siinä pidä turhautua, että niin, nämä tarinat on jäsenelty silleen, että niin, niistä ei välttämättä heti saa kiinni. Otetaan esimerkkinä just se yksi tehtävä, minkä mä kävin poimimassa sieltä yhdessä saluunasta, jossa oli tämä elämänkerran kirjoittaja, joka on sulle tehtäväksi, että niin sun pitää käydä tällaisien toisien gunslingereen kanssa juttelemassa. Niin perinteinen peliäly minussa sanoi, että niin, okei, mulla on tässä tehtävä, jonka mä just otin vastaan, joten tää tehtävä varmaan löytyy multa jostain tehtävävalikosta, ja mä voin valita sen sitten waypointikseni ja lähteä suorittamaan sitä tehtävää. Näin ei ole RDR, eli radarin kanssa lainkaan, vaan se peli varmaankin antaa niitä sitten myöhemmissä vaiheissa niin kuin sattuman kautta tämä tehtävä täyttyy siinä. Ja luonnollisesti kun mun aika on kortilla, niin vähän turhauduin sitten siihen, että niin, mä olisin halunnut just tämän tehtävän suorittaa, kun otin sen vastaan. Ja mutta kun näin ei pystynyt tekemään, niin mä olin hyvin änkyröissäni ja sitten päätin vaan, että no vitut. Valitsen sitten kartata ton pisteen tuolta. Ratsastan sinne, koska siellä on merkattu, että siellä varmasti on jotain. Että menen tapaamaan se tyyppiä siellä. Ja sitten käytin seuraavat minuutit. Ja olisin, että mitä helvettiä, mihin vittu mä olen ratsastamassa. Ja ratsastin pitkään tämän kyseisen henkilön luokse. Vain löytääkseni itseni alueelta, jossa minä olen tervetullut. Ja sain 8 laki-ihmistä perään ja mut tapettiin siihen paikkaan. Suutuin sitä niin paljon, että otin rage quitin ja vedin virran pois Xbox One X:stä ja menin nukkumaan. Eli tämän takia mulla oli hyvinkin nyreä asenne kyseistä peliä kohtaan, kun maanantaina menin töihin kertomaan omista kokemuksistani pelin kanssa. Mutta kuten sanoin, juttelin pitkään työkaverin kanssa kyseistä pelistä ja hänen kauniit sanat kyseistä seikkailusta sai mut taas innostumaan ajatuksesta. Ja saman tien mut tuli fiilis, että niin kyllähän toi pitää päästä kokemaan justiinsa. Ja huomenna varmasti seikkailusta jatkuu paljon paremmalla ja pidän teidät ajantasalla tässä asiassa, että miten kokemus sitten tämän pelin kanssa etenee. Mulla on luottoa kyseiseen peliin. Vaikka näiden ekojen hetkien perusteella on monia pieniä asioita, jotka voi vähän ärsyttääkin. Netti on täynnä kritiikkiä siitä, miten ohjaus on erittäin kankeaa. Ja erittäin myöskin tämä liikkuminenkin on hidasta, kuten on myös tarinan kerrontakin. Nämä on asioita, totta kai johon pitää vaan tottua. Ja mä myönnän sen puhtaasti, että niin mäkin olin, kun siinä tutoriaalin kamppailuvaiheessa oli tämä sodan taistelu asetappelu, niin kun mulla oli se haulikko käytössä, niin kyllä mä liian nopeeseen tahtiin painelin triggeriä, että niin ammuttaisi kovempaa. Ja mutta unohdin täysin, että niin tää on villilänsi, ja tällä aseella ei todellakaan pysty ampumaan näin nopeasti. Että niin siinä pitää tietty mindsetti tulla, että niin tätä peliä pääsee pelaamaan, ja mä uskon, että mä pääsen kyllä siihen mindsettiin kiinni. Ja tosiaan innollakin odotan sitä, että pääsen oppimaan tätä peliä lisää ja katsomaan sitä kaikkea, mitä se tarjoaa. Tämän pelin kanssa, kuten alun perin luulinkin, tulee menee paljon aikaa. Se on selvää. Jo näiden lyhyiden pelisessioiden perusteella, mitä mulla on ollut kyseisen pelin kanssa, on ollut selvää, että niin tätä peliä pelataan vielä kuukaudenkin päästä, jolloin se pitää laittaa sivuun, kun Fallout 76 ilmestyy. Mutta sitten katsotaan, että onko siinä vaiheessa radariin kyllästynyt vai syrjättääkö se Fallout 76 nettifiilistelyn. Xofe oli heittänyt myös katsojakysymyksen, joka liittyy juuri radariin, ja se kysyi, että niin, kysymykset illan videon. Parta vai ei partaa, hattu vai ei hattu? Jos hukkasit hattusi nyrkkikahakassa, niin sekin kelpaa vastaukseksi. Eli Xofe, tässä haluat tietää, mikä on mun tapa pelata peliä. Muokkaanko hahmon parrakkaaksi, kuten itse olen, ja käyttääkö se hattua, kuten itse käytän. Ja mä valitsin kyseiselle protagonistille ratkaisun, että niin mä ajoin leuasta pois parran. Eli mulla on sellainen muhkea täältä sivulta muualta, mutta leuka näkyy. Ja sitä kasvatetaan sitten. Sitten tulee varmaan ilkeän näköinen. Ja hattu vai ei hattu? Hattu nostetaan aina, vaikka se kahakassa tippuukin, koska hattu on pääasia.
Sitten vielä keskustellaan hetken aikaa tuosta PlayStation Classicista, eli Minipleikasta, joka jo aiemmin tänä vuonna, pari vuotta sitten, kuukausi sitten, oli julkistettu, ja silloin ei kaikkia pelejä ollut siihen kerrottu, mutta tänään oli tullut sitten ilmi, että mitkä 20 peliä löytyvät täältä mini PlayStation konsolilta, joka tulee näiden kaikkien suosittujen Nintendo minikonsolien perässä. Käydään läpi lyhyesti, mitkä ne pelit on, onko mulla niistä kokemusta ja onko tämä hyvä vai huono asia, että ne ovat tällä kyseisellä laitteella aakkosjärjestyksessä. Battle Arena Toshinden. En suoranaisesti tiennyt edes, mikä kyseinen peli on, ennen kuin menin katsomaan YouTubesta videota. Se on tappelupeli ja vanhentunut tappelupeli ei ole koskaan hyvä asia, mutta ei ole kokemusta siitä, joten en sano enempää. Sitten on Cool Borders 2. Lumilautapeli, joka ei näyttänyt kovin kummoiselta, kun YouTubesta katsoin, ei ole kokemusta itse siitä sen enempää. Destruction Derby on romurallipeli, jossa voi olla potentiaalia. En ole henkilökohtaisesti pelannut peliä koskaan, ainakaan tietääkseni. Musta tuntuu, että mä tiedän sen pelin kannen kuitenkin. Ja se ei näyttänyt ihan huonolta, joten siinä on pieni sellainen, että niin näyttää etäisesti ihan kivalta. Final Fantasy 7 on aika itsestään selvä asia, ja niinhän se tuli sitten tuolle laitteelle, mutta koskaan en ole Final Fantasia pelannut, joten en osaa olla innostani silti siitä, että kyllä sen pelin saisi tälle minikonsolille. Senhän saa totta kai hommattu varmaan mille tahansa konsolille, varmaan jostain latauspalvelussakin Sonylla se on saatavilla, että sinänsä tämä on vain yksi tapa pelata sitä peliä jälleen kerran. Hieman olin yllättynyt siitä, että niin ensimmäinen Grand Theft Auto saatiin mukaan tälle pikkukonsolille. Ja Grand Theft Auto on kyllä peli, jota olen pelannut, ja siitä mulla on kokemusta. Ja jos mä tämän laitteen hankkisin, niin mieluiten varmaan tätä testaisin aika paljon, koska muistikuvat siitä ovat, että se oli hauskaa, mutta mitenköhän on ajan hammas puraissut ensimmäistä GTA:ta, kun eivät edes uudemmat osat kiinnosta enää tässä vaiheessa tätä pelaajaa. Intelligent Cube on persoonallinen puzzle-peli, jota olen pelannut. Siinä on kummallinen tunnelma, sen asetelma on vähintäänkin outo. Ja mä nuorena kollina sitä yritin opiskella sen pelaamista, koska puzzle-pelit on jotain syystä aina mulle iskenyt, joten se olisi varmaan peli, jota tulisi eniten pelattua tällä mini-konsolilla. Jumping Flash on FPS-tasolla, joka ei näyttänyt mun silmään yhtään miltään, eikä mulla kokemusta kyllä sitä pelistä. Metal Gear Solid on itsestäänselvyys, ja hienoa, että se on saatu mukaan tälle laitteelle, mutta itseäni tämä pelin lisääminen mini-pleikalle ei kuitenkaan lämmitä, koska mulla on myös HD-versio, jota voin pelata PlayStation 3:lla kyseisestä pelistä. Mr. Driller on tuttu peli. Mä oon ainakin jostain Xbox 360 Storesta ostanut tämän putzle-seikkailun, ja se on ihan kivan näköinen peli, mutta odottaa koko kyseisen pelin fanit sen pelaamista uudestaan, mä en tiedä. Odd World Abe's Odyssey, tuttu peli, HD-versio saatavilla muun muassa kaikille konsoleille, putselemaista tasoloikkaa, persoonallinen ja hauska peli. Itse taisin tykätä siitä gameria, joka on aika paljonkin. Mä toivoin, että tämä peli olisi ollut mukana, ja yllätyn, että ensimmäinen Rayman saatiin tälle minikonsolille. Haastava tasoloikka, mutta ehdottomasti ansaitsee paikkansa kyseisellä laitteella. Resident Evil Director's Cut, en tiedä miten eroaa Resident Evilista mitenkään tämä Director's Cut, mutta se on se kauhupeli, ja ymmärtääkseni kontrollit ovat hirveät, joten en tiedä kannattaako sitä pelata enää uudestaan huonoilla kontrolleilla. Revelations Persona, RPG:tä, ei ole kokemusta, mutta ilmeisesti Persona-pelisarjan ensimmäinen peli on kyseessä. Sitten on Ridge Racer Type 4, se on rallittelua, sellaista pitää olla. Gran Turismo ei saatu tälle kokoelman mukaan, mutta Ridge Racer on maineikas pelisarja Sonylla, ja näytti olevan rummasti vanhentunut, joten en kyllä pelaisi itse. Super Puzzle Fighter 2 Turbo sen sijaan pelaisin, ja pelaan edelleenkin mielelläni sitä, jos aina mahdollisuus tulee. Eli kyseessä on siis Street Fighter-hahmoin rikastettu kiva putzle-peli, joka on kiva, erittäin kiva kaksin pelinä. Mä oon aikoinaan sen itse asiassa arvioinut varmaan pelipokaamaan, vaan peliryhmään muun TV:llekin, joten jos kiinnostaa, niin kaivakaa sieltä Super Puzzle Fighter 2 arvostelu. Siphon Filter, lisää sniikkailua, ainakaan tarjollaan ei kokemusta. Tekken 3, miksi Tekken 3, mä en tiedä.
Se on tappelupeli ja Tekken nyt on kai ihan hyviä pelejä, mutta en osaa sanoa, onko justiin Tekken 3 pelannut aikoinaan. Tom Clancy's Rainbow Six, taktista sodankäyntiä, ei mitään kokemusta. Twisted Metal, jota sen toivoa itsekin, ja saatiin Twisted Metal PlayStation Minille, ja listan päättää Wild Arms RPG, josta mulla ei ole mitään kokemusta. Eli 12 peliä 20 on sellaisia, joista mä en ole ikinä pelannut mielestäni, joten olisihan siinä sitten pelattavaa, jos haluaisi pelata näitä pleikkaripelejä uudestaan. Mutta suoraan sanottuna, kun mä näin tämän listan, niin se vahvistaa vaan mun fiilistä, että niin mun ei tarvi hankkia tätä konsolia ollenkaan mun hyllyyn. Koska multa puuttuu se nostalgia kyseistä konsolia kohtaan, niin mä en koe, että se on mulle mitenkään tarpeellista pelata tai tutustua edes näihin vanhoihin peleihin tässä muodossa ollenkaan. Joten pitäköön ne, jotka ovat kasvaneet laitteen parissa tämän konsolin omanaan, mulle on mun omat retromeiningit, jotka lämmittää mua enemmän kuin nämä pelit tällä listalla. Mitä mieltä sinä olit? Oliko mini-pleikan pelilistakattaus hyvä? Aiotko hankkia sen vielä? Red Dead Redemption 2 fiilikset teiltä. Kertokaa lisää syitä, minkä takia kannattaa pelata sitä hitaaseen tahtiin. Mielelläni kuulen sellaisia positiivisia neuvoja, että mitä kyseistä peliä pelataan. Ja se siitä sitten. Nähdään Game Expoilla. Jos ei, niin nähdään ensi maanantaina, tiistaina videon parista. Minä rakastan teitä. Moikka!